oikeesti rekoidemaan. Mulla on semmonen tunne, että mä en ruokaa enää hetkeä ainakaan. Enkä laita vieläkään jostain nahkaa. Mihin me mahdollisesti voitais tarvii näin paljon ruokaa? Sitä on niin kauan aikaa, kun mä viimeksi ollut. Varmaan. Mut joo, siis siinä tapahtui sellainen mä selitän tässä kuvaamiselle, että kun mä yritin päivittää rekoidaamissoftwarea, niin mä uninstallasin ja installasin se, olisiko 5 kertaa. Ja mä saisin sitä toimia kunnolla, kun mulla oli se vanha versio jotenkin pukannut. Niin mä unohdin kai yhden kerran, siellä vikalla kerran, kun mä latasin sen, niin lataan ne vanhat videot, vanhat kuvaukset siis, sitä mun vanhalta niin uuteen. Ja mä hävitin kaikki ne rekoidaamisessa sen takia. Niinku ne mun viikat 4 videota, ne on vaan semmos arvausta, mitä mä what can I put out, you know. Ennen kuin mä pääsen taas pelaa tätä näin. Mun oli ideana kuvata eilen turmailuvideo, mutta sit mä täysin, että mun piti pelaa yhden kaverin kanssa. Eli siis, mitäs mä tekisin tänään tänne? Meillä on niinku... Mä mietin, että tehtäis tätä. Mulla ainakin on Invistä melkein 7 puuta, että aika se mitä muuta kuin rakentamista nyt. Hetken. Täällä muuten tietoja on fakta, mitä tapahtui tuossa välillä, kun mä olin seikkailmassa niin sellaista. Yksi mun kavereista on tänne biisejä, mä saan käyttää sen biisejä sit kun se joskus aina valmiiksi. Näihin YouTube-videoihin. Miten me ollaan vihdoinkin kun jotain muuta kuin Minecraft-musiikkiin. Ja sit puheella mä muistaakseni säädäsin semmoitteeseen musiikkia koko ajan, mutta se oli 5%, koska mä pelasin kaverin kanssa. Nyt tuohon meni jo kokonainen stäkki nyt lukee. Mä yritän myös puhua vähän kauemmin, että se kuuluis paremmin tästä. Koska viime kerralla se ei ollut yhtä hyvä kuin I thought it was fine, but it wasn't. Kumpaa, jos on 2 käytössä. Ja se kuulostaa täysin erilaiselta. Mä ainakin sit kuulen niinku paremmin se musiikki. Mistä syystä sulla on 2 mikrofonia? Mullakin tätä on, mutta mulla on hajukaan, mitä se toimii, missä se toimii. Eiku niin, mullakin just. Onks se tätä hauska fakta? Mä käytän mun kuulokkeita väärinpäin. Et siis oikea korva on niinku mulla vasen. Ihan vaan sen takia, koska
tää johto on väärää puolella verrattuna mun tietokoneeseen, niin mä päätin vaan laittaa ne väärinpäin käyttöön. Ei näyttäisi olevan mitään ongelmia this one, so I think we could. Ja mä oon tehnyt siis se lopetaan niin. Sanoisin se toimii. Ja mä voin toivottaa mun mikrofonin, mistä mä tekisin. Ja mä pystyisin kuulemaan. Missä Apple toi... Tän sillan, et on talon tää puurunko on valmiiksi. Ja meidän pitää vaan tehdä siitä niinku ne seinät, ja tää sä otit. You can be silly. Mä just tipun taas. Sweetie. Aha. Sano uudestaan, että mä just kuolin toisessa huoneessa jotakin, mä menin ihan ruules. Toihan on erittäin vaan tuulen vaan diili. Mä vaan toivon, että mun mikrofoni ei muita perheenjäseniä ääntä tuolla tai muuta mitään kuttaa ottaa parissa virta. It is what it is. Okei, mitä me niinku tehdään tälle sillalle sitten? Se on tällainen. Mietin, että jos me tehtäis tää niinku talon näköiseksi vai pidetäis se vähän niinku siltamaisen. Okei, letutaan naapurusta sitä. Mä oon laskenut tää oikein, mä oon laskenut se oikein, mutta ei onks meillä niitä lantterneja jäljellä vai käytyks mä kaikki?
Kuulosti vähän hassulta äsken. Nyt kuuluu vaan varmaan. Mä pelkäsin sekunti, kun jostain niistä tietokoneen puhuskiin näin etäisyyttä taas. Sellaista... Mä en ole sitä päätä niistä vielä käännykä, mikä aiheutti sen. Laitetaanko tohon fence tai stay... Okei. Alright. Mikä se on? Fence. Joo, oak fence. Tohon on vai onko sun mitään parempaa ideoita? Niin se menee sit läpi. Onko sitä pinte wind? Tai se taisi olla tuuli. Mutta tehdäänkö tää niinku fenceille? Mä laitan siihen ehkä yhden. Oikeastaan mä kokeilen laittaa kahden korkuisen. Tohon noin. Meillä ei oo ovea tohon kohtaan vieläkään vai? Mä tein siihen oven. No nyt se tulee lähtien loppuelämä. Onks meillä mitään tikkua täällä, mitä voisin käyttää? Onko sellaisikin jossain? Näin mun timanttikuva. Siis tää tekee vähän enemmän järkeä. Miten se vois saada sen niin halvalla? Joo. Missä? Missä ne bambut oikein on? Mulla Kennytli on niin kirkis tuolla backgroundi. Mulla on ikkunat auki. Niin onks mä katsoin, nää on ork kuitenkin aina. No toivon hän on... Onneksi ne kasvaa yllättävän nopeasti, niin... Kyllä se sanoo about 48. Mut joo, sit kun mä saan tähän taloon pystyn takaisin, niin mitä mä tehdään sen jälkeen? What do I think? Long term. Yeah. Ja mitä siitä? No se on kyllä totta.
Mut tiiäks sä kuin radeen on jo? Pitäisikö sä työllistää sen vielä? Se ois meidän aika hassu näitä työ. Toi on yks side mission, mikä mä otan tehdä. Niin mä laittaisin niinku näin. Jep. Niin tää rakentaa niinku yhteen, koska nämä alueet mun mielestä vois yhdistyä jossain vaiheessa. Mut jos ne yhdistyy liian nopeasti, niin jotkut alueista tulee hirveän pieniä. Mulla tuli mieleen tää idea yhdessä pelissä, mitä mä oon tykkään pelaa. Niinku, tiedätkö sä pelin Dying Light? Se on semmonen zombiparkkour. Make sense, se on nyt 11 vuotta vanha. Niin siinä on erilaisia alueita. Alueosia. Ja siitä tulee mieleen.